No niin, Petku tässä. Terve. Mä halusin teille nyt esitellä tämän millä mä teen näitä mun juttuja, mistä mä en juurikaan ole tehnyt vielä mitään videoita, mutta millä mä aion tässä tehdä ja varmasti kuvailen niitä juttuja. Eli lähdetään liikkeelle tästä mun autotallista vaikka. Tässä on tää on 17 neliöön tää autotalli ja tällä hetkellä tää on aikamoinen kaos. Täällä on tarkoitus olisi siistiä tätä niin, että mä saan tästä tämän pienen Einhellin vannesahan, mikä on muuten aika kätevä kaikkein pienen työskentelyyn. Niin, saisin ton siirrettyä jonnekin tonne lähemmäs ovea tuolla ja näin, että mä saisin tähän niin CNC-koneen edustalle vähän enemmän tilaa. Tosiaan tällä hetkellä tässä varastossa on tosi huono valaistus, eli mulla on ainoastaan tuolla toi spotti tuolla ylhä. Mutta mulla olisi tarkoitus tonne ylös virittää joko tähän näihin palkkeihin, taikka sitten tonne ylös tällaiset loisteputket tonne. En tiedä vielä tasan mihin kohtaan ne tuli, mutta olisi tarkoitus tehdä niin, että saisi vähän yleispaloa. Tää on niin pimeä kyllä tehdä mitään muuta järkevää tässä.